Tuu sinä, Maria, vaikka ensimmäiseksi. Tää on stand-upia. Eli nouse ylös. Stand-up. Eikä mä nyt mitään tyrmäystippoja mun vaimulle antais. Vanhempi. Onko nää tyypit edes valmistellut mitään ennen kuin ne menee sinne lavalle? Mies lapsit, joita maailma hyysää ja joiden jutuille naurata, että niille vaan tulis paha mieli. Minä näen, kuinka teidän kauniissa sielussa palaa semmoinen roi, jota tarvitaan näille lavoille. Tämän vuoden voittaja pääsee esiintymään vähän isommille areenoille. Niin se on semmoinen Tampereen tähdet show. Siellä on esimerkiksi toi Love Islandin Topi. Tytöt varmaan tykkää. Joo. Välillä tuntuu, että sillä ei ole mitään väliä, mitä tekee muuten. Kuhan sanoo tarpeeksi usein vaimo tai anoppi. No, mutta se on se mun rooli. Ai mitä? Ai sellainen naisten viha ja lavalla on sun rooli. Yeah. Hyvä! Yeah! Just tämän takia mä halusin sut mukaan tähän juttuun. Me voidaan tehdä mitä vaan! Me voidaan tehdä mitä vaan! Me voidaan tehdä mitä vaan! Oh. Jos sä vähänkään kuvittelit olevasi jotain, niin Forssa vetää sut aika nopeasti takaisin maan pinnalle. Onks mitään niin säälittävää kuin 35-vuotias sinkkunainen, joka ei saavuttanut elämässään yhtään mitään? Riita poikki ja musaa väliin. Game on, motherfuckers.